No, perussuomalaisten ryhmäpuheenvuoron pitää Sebastian Tynkkynen. Selvä. Valtuutettu Tynkkynen, olkaa hyvä. Me perussuomalaiset vaadittiin, että lapsiraiskausten tultua ilmi tämä valtuusto olisi alkanut heti käymään evästävää keskustelua tämän kaupungin lasten ja naisten suojelemiseksi. Te huusitte ei, ja valtuuston puheenjohtaja ei edes antanut kertoa esityksen sisältöä, mistä keskusteltaisiin. Valtuuston mielestä ei kuulemma voinut tuosta noin vain tarttua toimeen, vaikka tämä valtuusto on kaupungin ylin päättävä elin ja pistää asiat rullaamaan, jos vain tahtoo. Kun tammikuussa tuli ilmi uudet ulkomaalaistaustaisten miesten epäilyt lapsiraiskaukset, kriisikokous pistettiinkin pystyyn tuosta noin vain. Ja sisäministeriä ja pääministeriä myöten lennettiin Ouluun näyttäytymään. Teimme esityksiä muun muassa viime keväänä, kun tämä valtuusto käsitteli kotouttamisohjelmaa. Teimme yli 30 korjausesitystä, jotta tässä kaupungissa maahanmuuttopolitiikan lähtökohdaksi tulisi se ainut kestävä pohja, että tulijan pitää kotoutua, ei meidän oululaisten, sillä olemme jo kotonamme. Tätäkin täällä vastustettiin ja huusitte välihuutojanne. Suomalaiset tytöt ja naiset ovat todella joutuneet kotoutua uuteen tilanteeseen, kun ulkomaalaistaustaiset miehet ovat ahdistelleet tyttöjä keskustassa, ja kaikenlainen asian esille nostaminen on tulkittu rasismiksi. Hätä kaupunkilaisten keskuudessa on kasvanut äärimmilleen. Leimoista huolimatta me vaadimme edelleen niitä samoja ratkaisuja, joita olemme vaatineet ennen lapsiraiskausten paljastumista ja joita tulemme vaatimaan tulevaisuudessa niin kauan, että teidän ylpeytenne antaa periksi. Se, mihin meillä on kaupunkina valtaa, on linjata, että yhtään kuntapaikkaa ei myönnetä Sipilän kutsuvieraille. Turvapaikanhakijoiden kotouttaminen päiväkotien lasten ja koulujen nuorten kustannuksella kielletään. Turvapaikanhakijoiden ja pakolaisten opetusjärjestelyt uusitaan niin, että ei ole enää mahdollista, että viereisessä pulpetissa saattaisi opiskella entinen ISIS-terroristi. Turvapaikanhakijamiehille asetetaan porttikielto nuorisotaloille. Tämän lisäksi kulttuurinen seksuaalikasvatus otetaan osaksi paikallista opetussuunnitelmaamme, jotta oululaiset tytöt tulevat entistä tietoisemmiksi vieraan kulttuurin naisasenteista. Vaatimuksemme monikielisyyden poistosta kaupunkistrategiasta on otettava nyt tosissaan. Suomella ja tarpeen vaatiessa englannilla mennään, mutta arabiaksi emme rupea palveluita kääntämään, vaan kannustimet Suomen oppimiseen on oltava olemassa. Oulussa on varauduttava terrori-iskuun ja pyrittävä ennakkoon minimoimaan uhrimäärä erilaisilla esteillä ja betoniporsailla. Ja mikä tärkeintä, nyt käsittelyssä oleviin Oulun kaupungin hallitusohjelmatavoitteisiin kirjataan valtiovallalle toive humanitaarisen maahanmuuton lopettamisesta, sillä isot kaupungit joutuvat kantamaan isoimmat seuraukset maahanmuuton lieveilmiöstä, kun turvapaikanhakijat pakkautuvat väestökeskuksiin. Me perussuomalaiset olemme pahoillamme jokaisen perheen ja tytön puolesta, jotka ovat joutuneet kokemaan kauheita asioita kaupungissamme. Emme kuitenkaan päättäjinä saa missään nimessä lamaantua ja jäädä vain tuomitsemisen tasolle, vaan meillä poliitikoilla, muillakin kuin perussuomalaisilta, on löydyttävä tahtoa vihdoin olla oma-aloitteisia maahanmuuttopolitiikan muuttamiseksi. Ja tämä tulee minulta henkilökohtaisesti ryhmäpuheen ulkopuolelta. Saisitte hävetä. Kiitoksia, valtuutettu Lokka. Olkaa hyvä. Joo, tämä on tyypillinen seminaari, eli täysin turha tilaisuus. Mä lähetin 75 kysymystä viime viikolla. Mä en ole saanut yhteenkään vastausta tässä. Eli tämä ei ole mikään keskustelutilaisuus, kuten yksikään näistä ei ole ollut, vaan sarja monologeja, joissa täysin turhaa kerrotaan turvapaikkaprosessista, kotouttamisesta. Kaikki tietää nämä asiat, te vaan tuhlasitte meidän aikaa noilla. Keskusta, kun ei käytä puheenvuoroa, niin mä voisin ottaa heiltä sen 3 minuuttia lisää, että mä voin käyttää 6 minuuttia. Asyl-ryhmä on se ainoa ryhmä, joka on puhunut tästä, joka pakotti poliisin julkaisemaan ne tiedot. Jos minä en olisi tätä Facebookissa laittanut, niin poliisi ei kertoisi, eikä yksikään täällä olevista medioista puhuisi tästä asiasta. Mä tulin Helsingistä lauantaina junassa, yksi
mies sanoi mulle, että jos hänen tytär raiskataan, niin hän tappaa, hän ei soita poliisille. Nämä sanottiin, että meidän pitää ilmoittaa poliisille näistä ne vanhemmat, joiden tytär raiskattiin Tuiran saleen tai Tuiran puistossa. Niin he tekivät sen virheen, että he ilmoitti poliisille. Nyt poliisi syyttää heitä pahoinpitelystä. Miksi? Kukaan ei tiedä. Heidän ei olisi missään nimessä pitänyt Mä kehotan kaikkia kaupunkilaisia hoitaa tämän ongelman ilman poliisin apua, koska siitä ei ole mitään apua. Ja tämä kaupunki pitäisi tuomita parittamisesta ja maanpetoksesta, koska te tässä kaupungissa, mä puhuin tästä silloin 26. helmikuuta, että te viette esikotohankkeella, nykyään sen nimi on kotona kulttuurissa, niin te pakotatte nämä nuoret tytöt olemaan näiden afganistanilaisten ja ties minkä alikehittyneiden maiden ihmisten kanssa. Ja sitten te vuokraatte niille asuntoja tällä niin sanotulla välivuokraussysteemillä, 140 asuntoa veronmaksajien piikki. Eli eduskunta päästää nämä, te väitätte, että kyse on kansainvälisistä sopimuksista. Ei kyse ole mistään kansainvälisistä. Meillä on Dublin-asetus, nämä kaikki olisi pitänyt käännyttää rajalla silloin 2015. 2015 tämän kaupungin kaupunginjohtaja avasi ne hätämajoitusyksiköt ilman valtuuston päätöstä. Tämäkin on rikos, mutta siitä ei ole tuomittu ketään. Jos te ette olisi majoittanut näitä 2015, nyt meille olisi pienemmät ongelmat. Tässä kaupungissa ei ole pelkästään räiskauksia. Täällä on myös tämä pizzamafia. Poliisi ei tutki sitäkään asiaa. Tämmöisiä laillistettuja rahapesuloita ylläpidetään tässä kaupungissa ELY-keskuksen starttirahoilla ja kaikilla tämmöisillä. Viranomaiset, teidän ongelma on se, että te ette suostu laittaa rajoja kiinni, kuten se on ainoa ratkaisu tähän ongelmaan. Missään maassa ei ole onnistunut, se ei voi onnistua. Te väitätte, nämä ihmiset on saanut Suomen kansalaisuuden, nämä kruumaajat. Osa on tullut kiintiöpakolaisina. Kukaan ei halua näitä ihmisiä tuolla kaupungilla. Kukaan ei halua niitä. Se on hyvä, että heitä ei enää näy. Tämä oli yksi asylin vaalilupauksista, turvapaikanhakijat muualle. Toivottavasti ne lähtee Helsinkiin tai jonnekin muualle kokonaan. Kiitoksia, aika päättyy. Harmi. Valtuutettu Simula, olkaa hyvä. Kiitos, puheenjohtaja. Ainakin Wall-Settlementin järjestämät turvapaikanhakijoiden päiväkoti- ja kouluvierailut on nyt siis keskeytetty, mutta niitä aiotaan ilmeisesti jatkaa jossain vaiheessa. Ja näitä vierailuja on järjestänyt muutkin tahot, muun muassa SPR ja tietojeni mukaan myös yksittäiset opettajat kouluissa. Ehdotin jo vuosi sitten niiden lopettamista valtuustoaloitteellani, ja tuolloin kaikki puolueet perussuomalaisia lukuun ottamatta hyväksyvät sivistys- ja kulttuurilautakunnassa näiden vierailujen jatkamisen. Lautakunta korosti vierailujen ja tutustumisen tärkeyttä yhdenvertaisuuden edistämisessä ja kansainvälisyyskasvatuksessa, mitkä heidän mukaansa tuovat maailman moninaisuuden tutuuksi ja osaksi arkea. Lautakunta vetosi yhdenvertaisuuslakiin ja totesi yksimielisesti, ettei yhden ihmisryhmän vierailuja voi kieltää. Aloitteellani vaadin, että vierailut kielletään kaikilta, joiden taustoja ei voi tietää. Ja lautakunta keksi sen olevan syrjintää. Onko todella niin, että edelleenkään ei löydä tahtoa näiden vierailujen lopettamiseksi pysyvästi? Eikö esimerkiksi poliisi näe tällaisessa toiminnassa mitään riskejä? Nähdäkseni se, että turvapaikanhakijoita, eli käytännössä nuoria miehiä lähinnä Afrikasta ja Lähi-idästä, viedään lasten pariin, on omiaan luomaan valheellista turvallisuuden tunnetta lapsille. Joulukuussa poliisi nimenomaan päätyi varoittaa lapsia ja heidän vanhempiaan ulkomaalaismiehistä, jotka pyrkii ottamaan kontaktia alaikäisiin. Eikö tämä mielestänne ole niin kuin ristiriitainen tilanne? Toisaalta te kehotatte tyttöjä varovaisuuteen, mutta silti aiotaan jatkaa samalla sellaisia kotouttamistoimia, joissa täysi-ikäisiä ulkomaalaismiehiä viedään alaikäisten luo. Muistutan, että oululaistytöt ovat kohdanneet ahdistelua sosiaalisen median lisäksi myös julkisilla paikoilla ja kohtaavat edelleen. On esimerkiksi yritetty repiä väkisin vessaan kauppakeskuksessa, houkutella mukaan tarjoamalla koirahoitokeikkaa, ehdoteltu rivouksia bussissa. Eikä näistä aina poliisille todellakaan ilmoitella. Vaikka kaikki tytöt estää nämä ihmiset somessa, se ei poista ongelmaa.
Kysyinkin, mitä Oulun kaupunki aikoo tehdä, että tytöt saa elää rauhassa meidän kaupungissa, ja ollaanko mihinkään maahanmuuttopoliittisiin kiristyksiin valmiita?